100 salamaa. Saanko esitellä huippukuvaaja Nana Simelius ja hänen tiiminsä? Mä lähden nyt tähän hommaan niinku ihan siis. Laitan kaikki likoon. Joo, siis silleen, että joo, just tolle, ihana. Ja taas sen yläkroppaa taivutan vaan reippaasti. Ja sit sä voit vaan olla silleen välillä näin. Ihana. Mikä supermalli se siellä on?